Tässä näette välähdyksiä menneisyydestä. Ihmiset olivat jotenkin terveempiä, iloisempia ja avoimempia. Kenties siksi, että heillä oli eri ongelmat kuin meillä. Heitä ilmaston lämpeneminen, aamuruuhkat ja elämän aina kiihtyvä rytmi vaivanneet. Taisivat olla jotenkin onnellisempia. Vaikka siitä voidaankin olla montaa mieltä, niin ainakin joistain asioista isovanhempaamme huolehtivat meitä paremmin. Yhtenä esimerkkinä lattian alainen tuuletus. Kuten tässä, jo aikaa nähneessä rakennuksessa, on vanhan ajan puulattia. Lattia rakennettiin siten, että ilma pääsi vapaasti vaihtumaan lattialautojen alla, ja materiaalina heillä oli luonnonmukainen puu. Näistä syistä lattian alainen kosteus ja home ovat näissä koko lailla harvinainen näky. Nykyään kosteus ja sen mahdollistama home aiheuttavat sairauksia ja allergioita. Nämä ongelmat ovat ilmestyneet ja lisääntyneet modernin elämäntavan myötä. Mutta elämä jatkuu. Asiat muuttuvat vääjäämättä. Uudet ideat, kekseliäät rakenteelliset ratkaisut ja nopeampi tuotantotahti. Mutta uusilla virikkeillä, kuten pikaruualla, metroilla ja poreammeilla, on kääntöpuolensa. Ja niin on hintansa mukavuudellakin. Yksi näistä asioiden kääntöpuolista on home. Se aiheuttaa rintakipuja, ruoansulatuksen häiriöitä, allergioita ja yliherkkyyttä, immuunitason laskua, rakko- ja munuaiskipuja, verenpaineen vaihteluita ja monia muita sairauksia, jopa syöpää. Kyseessä on sama home, joka voi pesiä niin muissa talon rakenteissa kuin myös lattian alla. Kun asennamme lattian pinnoitemateriaalin, kuten laminaatin, suoraan betonivalletun lattian katteeksi, ilmestyy näiden väliin pian hometta. Alustan kosteuspitoisuus on liian korkea. Periaatteessa laminaatti, joka on asennettu suoraan esimerkiksi betonivalletun lattian päälle, menettää nopeasti hyvät ominaisuutensa ja antaa homeen muodostumiselle hyvät olosuhteet. Lattian valmistajat ovatkin tämän huomioineet ja siksi vaativat laminaatin ja lattian väliin asennettavaksi kosteutta eristävän LDPE-muovikalvon. Mutta kuinka tämä muovikalvo toimiikaan? Sen tärkein tehtävä on eristää kosteutta, ja sen se tekeekin erinomaisesti, mutta samalla se estää ilman vaihtumisen. Kalvo- ja betoniväliä ja kosteutta, bakteereja sekä homeitiöitä. Niille tämä mikroilmasto luo mainiot kasvuolosuhteet, johtaen homeongelmiin ja niistä aiheutuviin sairauksiin. Tässä näemme tuloksen. Luultavimmin olette tällaiseen jo tutustuneetkin, jos vain olisimme tietoisia siitä, mitä jalkojemme alla tapahtuu. Tämä tulos on aiheutunut LDPE-kalvon ja betonin väliin luodusta mikroilmastosta. Siis mikä ratkaisuksi? Voimme yrittää kuivata betonia, mutta mikä olisi se tehokkain ratkaisu? Ratkaisu on tässä. Olemme kehittäneet uuden, ainutlaatuisen tuotteen, Provent. Tämä materiaali on kehitetty asiantuntevan henkilöstön ja viimeisimmän teknologian yhteistyönä. Se on läpäissyt kaikki sille asetetut laatutestit. Proventin asentaminen on helppoa. Et tarvitse muita materiaaleja asennukseen. Asennus tapahtuu suoraan betonin päälle ja viimeistellään asentamalla laminaatti tavalliseen tapaan. Saatatte ajatella, että kyseessä on vain uritettu PE-solumuovi. Mutta tämä ainutlaatuinen muotoilu saa ilman liikkumaan lattiapinnoitteen alla. Kun lattialla kävellään, aktivoituu Proventin ominaisuus, mikropumppaus. Tämä uusi teknologia antaa ilman vaihtua pinnoitteen alla. Lattia voi taas hengittää vanhan hyvän puulattian tapaan. Lattia reunoille jätetään listan piilottamat raot, jotta ilma voi vapaasti liikkua. Testataksemme tuotteemme lähetimme sen VTT:lle.
Valtion teknilliselle tutkimuskeskukselle tarkistettavaksi. He selvittivät, että Proventin kosteuden eristyskyky on lähes katonalusmuovin ja höyrysulun tasoa. Se tarkoittaa paljon korkeampaa eristyskykyä kuin tällä hetkellä käytössä olevilla kalvoilla. Täten lattiapinnoitteenne saa erinomaisen suojan kosteudelta. Myös Proventin äänieristyskyky tutkittiin. Testeissä ilmeni, että Provent on tavallista LDPE-solumuovia parempi askel äänieriste. Erityisesti testeissä todettiin, että Proventin muotoilu mahdollistaa lattian tuulettumisen ja että kävelyn aiheuttama mikropumppaus edistää ilman vaihtumista. Joten Provent ei pelkästään ole hyvä kosteuden, vaan myös äänen eriste, ja se saa lattianne hengittämään. Provent. Anna lattiasi hengittää.